Isotooppitutkimus on hyvä keino selvittää elinten toiminnan ja aineenvaihdunnan muutoksia. Monet elintoimintojen häiriöt pystytään havaitsemaan isotooppitutkimuksessa hyvinkin varhaisessa vaiheessa. Tutkimukseen pääset lääkärin vastaanoton kautta. Tarvitset tutkimukseen aina lähetteen. Saat tiedon sinulle varatusta ajasta. Valmistaudu tutkimukseen ohjeiden mukaisesti. Huomaa, että valmistautuminen vaihtelee paljonkin riippuen tutkimuksesta. Osaan tutkimuksista ei tarvitse erityisemmin valmistautua, mutta joihinkin taas ohjeistus saattaa olla hyvinkin tarkkaa. Lue siis saamasi potilasohje huolellisesti. Saavu hyvissä ajoin ennen kuvausaikaa tutkimuspaikkaan ja ilmoittaudu siellä. Ota mukaasi Kela-kortti tai muu henkilökortti. Ennen kuvaamista sinulle annetaan pieni määrä radiolääkettä, joka yleensä ruiskutetaan suoraan suoneen. Kamera havaitsee kehossa kulkeutuvan radiolääkkeen säteilyn perusteella. Käytettävät laitteet ovat herkkiä ja pystyvät mittaamaan hyvin pieniä säteilymääriä. Radiolääkkeet valmistetaan samana päivänä, kun tutkimus tehdään, koska radiolääkkeen säteily vähenee nopeasti. Radiolääkkeet valmistetaan kontrolloiduissa olosuhteissa puhdastilassa ja ne ovat turvallisia potilaalle, kuten muutkin lääkkeet. Itse kuvauksen tekeminen kestää puolisen tuntia. Ennen tutkimusta pitää yleensä odottaa jonkin aikaa radiolääkkeen imeytymistä. Useimmiten olet makuuasennossa kuvauksen aikana ja kamera asetetaan tutkittavan kohteen lähelle. Tutkimus ei aiheuta kipua. Joskus potilaat kysyvät säteilystä. Melko tyypillinen tutkimuksesta aiheutuva säteilyannos on samaa luokkaa, mitä ihminen saa ympäristön taustasäteilystä vuodessa. Tervetuloa tutkimuksiin!